Mitä mä kertoisin itsestäni? Siis mulla on identiteettikriisi, kun omasta mielestä mä oon niin hirveästi kaikkea. Ja totta kai omasta mielestä on universumin siistein muija, ehdottomasti. No ei ihan aina tunnu siltä, mut oon mä silti. Mikä mua niinku kiinnostaa ylipäätänsä elämässä? No kaikki! Moi, mä oon Laura ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Oon tällä hetkellä 26-vuotias, syntynyt vuonna 1995. Asun Etelä-Karjalassa Savitaapaleella ja oon vähän niinku paluumuuttaja tänne. Muutin tänne takaisin 1,5 vuotta sitten, sitä ennen asuin melkein 5 vuotta Espanjassa. Mä oon tehnyt videoita YouTubeen vuodesta 2012, eli 9 vuotta. Ja mulla on vielä niinku koko elämä edessä, tajutteks te? Mä oon vasta 17! Mä harrastan crossfittiä ja kesäsin veneilyä. Vuonna 2021 kesällä ostin itselleni oman veneen, semmosen kivan pikku siirein. Mä oon ammatiltani kokki ja oon tehnyt aina ravintola-alan duunia. Mut niin, miettikää, mä oon tehnyt 9 vuotta videoita YouTubeen, se on ihan hirveä pitkä aika. Täällä on hirveä osa mun elämää. Sen lisäksi, että teen videoita tänne YouTubeen, niin striimaan myös Twitchissä ja teen tietysti Instagramiin sisältöä. Linkit löytyy tuolta alhaalta. Mut siis well, tämän mun kanavan pääasiallinen aihe on minä ja mun elämä. Ja mitä mulla nyt ikinä mieleen tuleekaan. Ei jää tulee makaamaan, et ei muuta kuin seuraaviin videoihin ja uusiin seikkailuihin. Jännä nähdä, mitä elämässä on tulossa, koska on tullut siihen tulokseen, että ikinä ei voi tietää, mitä elämässä on tulossa. Ihan mitä vaan voi tapahtua. On tähänkin mennessä tapahtunut. No, en mä voi, niillä on päät ja kaikki! Perhana. Jipii! Noni, tää on ihan aivan mahtava juttu. Ota, mä laitan turvapukkiin. Nyt älä hurjastele vielä. Ei niinku tiedä, mistä aloittais. Ja vaikka mä oon pienituloinen, niin ei ne suuret menot, vaan ne pienet tulot. Ei ne suuret tulot, vaan ne pienet menot, tiettäkään. Sitä piti sanoa, mut niin.